On todellakin helppo hymyillä. On helppo nauraa. Miksi? Ystävä, kun Jeesus todella elää sinun sydämessä, minun sydämessä, silloin me kaikki voimme todella olla onnellisia, ja ainoastaan silloin. Nämä Tuulan ja Henryn laulut ovat puhuneet hyvin voimakasta kieltä meille molemmille, sinulle ja minulle, että Jumala rakastaa. Ystävä, jos sinä haluat enemmän tietää heistä, meillä on sellainen kuin ajankohtainen hyvä sanoma, jossa on heistä molemmista kirjoituksia, kuvia. Jos kirjoitat meille tai soitat meille, niin me lähetämme sinulle nämä kirjoitukset, nämä lehdet, niin voit lukea heistä enemmän ja saat heidät jopa kotiisi näin kuvan muodossa. Osoitteemme on 59 Albert Street, East, Sault Ste. Marie, tai sitten puhelinnumero 942-0066. Ota meihin yhteyttä, niin me laitamme sinulle nämä lehdet. Ja myös ensi perjantaina ja tiistaina heijastin tulee jälleen kotiisi kanava kolmoselta samalta asemalta. Joten siihen asti kuulemiin ja näkemiin.